Terve taas sitä poliisin lupavalvonnasta. Tällä kertaa ajattelin kertoa teille muutamalla sanalla siitä, mitä huumeiden käyttö tai alkoholinen liiallinen käyttö tarkoittaa ajo-oikeuteen. Nimittäin aika monelle tässä vuosien varrella on huomannut, tulee yllätyksenä se, että jos käytät huumeita esimerkiksi, eikä se liity millään tavalla siihen, että olisit samaan aikaan ajanut jotain ajoneuvoa, niin poliisi kyllä puuttuu ajo-oikeuteen, jos sinulla sellainen on. Nimittäin EU:n ajokorttidirektiivi kieltää antamasta ajokorttia henkilölle, joka tosiasiallisesti käyttää säännöllisesti keskushermostoon vaikuttavia aineita. No mitä tämä EU-direktiivi sitten käytännössä meillä tarkoittaa? Jos poliisilla on syytä epäillä, että ajokortin haltija käyttää säännöllisesti huumeita tai alkoholia, voi poliisi määrätä henkilön toimittamaan päihdealan perehtyneen lääkärin lausunnon päihteettömyydestään. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että henkilö joutuu käymään lääkärissä ja selvittämään päihteiden käyttöä. Usein, jotta lääkäri voi tämmöisen lausunnon kirjoittaa, se tarkoittaa sitä, että henkilöä seurataan kuukausien ajan veri- tai muilla kokeilla. Päihdealan perehtynyt lääkäri tietysti itse päättää, miten hän toteaa henkilön päihteettömyyden tai päihderiippuvuuden tai että onko sellaista ylipäätään. Mutta hyvin usein se tehdään tämmöisellä seurannalla, joka siis kestää useita kuukausia. No riippuen sitten siitä lääkärin lausunnosta ja sen lopputuloksesta poliisi joko antaa ajo-oikeuden henkilöllä olla tai sitten määrää hänet toistaiseksi ajokieltoon. Ja jos on määrätty toistaiseksi ajokieltoon, ajo-oikeuden saa takaisin silloin, kun toimittaa tämmöisen päihdealaan perehtyneen lääkärin lausunnon, jossa kerrotaan, että henkilö ei enää ole päihderiippuvainen. Tämä prosessi kaikkiaan kestää siis yleensä useita kuukausia, jopa vuosia. No mikä sitten johtaa siihen, että poliisi määrää ajokortin haltijan toimittamaan lääkärin lausunnon käytännössä? Jos on yhdenkin kerran syyllistynyt huumausaineen käyttörikokseen tai sellaiseen rikokseen, joka ylipäätään pitää sisällä huumausaineen omaan käyttöön, määrää poliisi toimittamaan tämän lausunnon. Siis yksikin käyttökerta riittää, eikä siihen tarvitse liittyä millään tavalla ajoneuvolla ajamista. Alkoholin osalta taas poliisi seuraa niitä signaaleja, mitä tämmöinen liiallinen alkoholin käyttö yleensä henkilön elämään tuo. Jonkinnäköistä elämänhallinnan pettämistä, putkakäyntejä tai tällaisia. Jos näitä esiintyy, meillä on tiedossa tämmöisiä seikkoja, niin me yleensä pyydetään silloin toimittamaan tämmöinen lääkärin lausunto. No myös sitten lääkkeiden käyttö, vaikka ne olisikin lääkärin määräämiä lääkkeitä, mutta jos niillä on vaikutusta ajoturvallisuuteen, niin poliisi saattaa määrätä toimittamaan tämmöisen lausunnon. Eli me määrätään tämmöinen lausunto toimittamaan hyvin hyvin matalalla kynnyksellä. Ja todellakaan ei tarvitse olla niin, että jos käytät huumeita, vaikka ensimmäisen kerran kokeilet sitä kannabista tai jotain muuta, niin että siinä tarvitsisi olla ajoneuvolla ajamista. Ei vaadi ollenkaan sitä. Jos sinulle pystytään osoittamaan yksi käyttökerta, jos sinulla on ajo-oikeus, niin poliisi määrää tämmöisen päihdealaan perehtyneen lääkärin lausunnon toimittamaan. Tämä tulee monelle yllätyksenä. Meidän tarkoitus on selvittää EU-direktiivin mukaisesti, että henkilöt, jotka kulkuneuvoja, erilaisia kulkuneuvoja tuolla tien päällä kuljettaa, eivät ole päihderiippuvaisia. Se on yksiselitteisesti kielletty. Keskushermostoon vaikuttavat aineet voivat siis olla huumeita tai alkoholia tai lääkkeitä, mitä tahansa. Tämä on siis erittäin hyvä tietää siinä vaiheessa, jos harkitset käyttäväsi tällaisia aineita, huumeita esimerkiksi kokeilemasi, ja jos ajokortti on sulle tärkeä. Tätä kannattaa kyllä miettiä. Seuraavaan kertaan.